Joo, eli huomenta vaan kaikille. Mä lyhkäisesti käyn esittelemässä nämä teknisen tiedekunnan tutkinto-ohjelmat, mitä on haussa nyt vuonna 2021, ja lähdetäänpä eteenpäin. Eli meillä on hyvin monipuolinen tarjonta. Meillä on kandivaiheessa 5 tekniikan tutkinto-ohjelmaa ja teknisen tiedekunnassa lisäksi 2 luonnontieteen tutkinto-ohjelmaa. Tuossa on listattune ja on aloituspaikat 21, eli arkkitehtuurissa 50, konetekniikalla 105. Sitten meillä on prosessi- ja ympäristötekniikan tutkinto-ohjelmassa on 2 hakukohdetta, eli prosessitekniikalle 75 aloituspaikkaa ja ympäristötekniikalle 50. Tuo tutkinto-ohjelma on jaettu 2 hakukohteeseen sen takia, että noiden hakijaprofiili on aika erilainen noihin prosessitekniikalle ja ympäristötekniikalle, niin siksi on 2 hakukohdetta. Sitten meillä on 2019 uudelleen alkanut rakennus- ja yhdyskuntatekniikan tutkinto-ohjelma. Siinä on nyt 50 paikkaa auki ja sen lisäksi tuotantotalous 45 paikkaa. Sitten noista luonnontieteen ohjelmista geotieteissä 35 paikkaa ja kemiassa 35 paikkaa haettavana. Näiden hakuhan on nyt yhteishaussa 17.3.–31.3. näiden suomenkielisten kandiohjelmien. Haku tänä vuonna näihin diplomi-insinööriohjelmiin on sellainen kuin jo viime vuonna, eli haetaan paperivalinnalla. Tänä vuonna valitaan paperien perusteella 70%, ja sitten tällaisen yhdistetyn yhden pääsykokeen perusteella se loput 30%. Se muuttui viime vuonna tämä haku hiukan. Sen lisäksi meillä on nyt ikään kuin uutena, oli viime vuonna ensimmäistä kertaa, ja nyt taas on tällainen avoimen väylän haku, eli 4 tekniikan avointa väylää on kandivaiheeseen. Tämä tarkoittaa sitä, että suoritetaan 3 kurssia avoimella yliopistolla. Siinä on pari matikan kurssia ja 1 tämmöinen ainekurssi, riippuu tutkinto-ohjelmasta, mihin haetaan, niin näitä paikkoja on kans aika runsaasti, eli hakuajan päättymiseen mennessä pitää olla ne 3 kurssia tehtynä, niin konetekniikalla 20 paikkaa, prosessitekniikalla 15, ympäristötekniikalla 10, rakennus- ja yhdyskuntatekniikalla 10, ja tämä tulee tulevaisuudessa nähtävästi lisääntymään, eli voit varmistaa sisäänpääsysi tekemällä avoimen yliopiston puolella näitä kursseja, ja aloituspaikat on tällä hetkellä laitettu melko runsaiksi. Meillä on viime vuonna tullut joitakin sisälle tätä väylää, mutta on laitettu noin runsaasti noita paikkoja, että sitten ei jouduttaisi arpomaan tai muuten valitsemaan, ketkä pääsee, vaan kaikki pääsisi, jotka on tehnyt tämän avoimen väylän. Ja tämä on nyt kandivaiheessa 22 hakua, meille tulee sitten jotain jo tuonne maisterivaiheeseenkin näitä avoimia väyliä. Sitten maisterivaiheesta meillä on 7 tekniikan maisteriohjelmaa ja 1 luonnontieteen suomenkielinen maisteriohjelma tässä suomenkielisessä haussa. Ja aloituspaikkoja näihin on arkkitehtuuri 15, kaivos- ja rikastustekniikka 15. Ja tässä pitää huomioida, että vaikka meillä on tämä kaivos- ja rikastustekniikan ohjelma, niin tässä ei nyt enää ole kandivaihetta, vaan tarkoitus on, että konetekniikka ja rakennus- ja yhdyskuntatekniikka syöttää valmiita kandeja tänne kaivos- ja rikastustekniikan kaivostekniikan puolelle, ja prosessitekniikka syöttää sitten myös rikastustekniikan puolelle ja kaivos- ja rikastustekniikan. Sen lisäksi on tämä maisterihaku sitten vielä esimerkiksi AMK-insinööreille tai muiden aloille kandeille. Sitten täällä on konetekniikalla 20 paikkaa, prosessitekniikalla 15 paikkaa, rakennus- ja yhdyskuntatekniikalla 20 paikkaa. Tämä on melko iso määrä siihen ohjelman kokoon nähden, mutta tässä on varauduttu siihen, että on tämmöistä patoutunutta kysyntää vielä, kun meillä ei ollut tätä diplomi-insinöörikoulutusta pitkään aikaan sitten tällä alalla koulussa.
sitten tuotantotaloudella 15 paikkaa ja ympäristötekniikalla 15 paikkaa tähän maisterihakuun. Sen lisäksi luonnontieteillä, geotieteillä 25. Ja nämä on paperivalintoja sitten, eli aikaisemman taustakoulutuksen papereilla valitaan näihin maisterivaiheisiin. Sitten meillä on sen lisäksi maisterivaiheeseen näitä 4 tekniikan kansainvälistä maisteriohjelmaa ja 2 luonnontieteen maisteriohjelmaa. Näiden hakuhan on nyt jo päättynyt 21. tänä vuonna, mutta käydään läpi silti. Eli arkkitehtuurissa 15, sitten on tänne kaivannaispuolelle 10, tuotantotalouden product managementiin 10 ja ympäristötekniikan tuonne environmental engineering 20 paikkaa ollut. Luonnontieteessä on geotieteisiin 10 paikkaa ja sitten huomioitava on, että kemialla ei ollut lainkaan suomenkielistä maisterivalintaa, vaan ne on kaikki näitä kansainvälisen maisterivalinnan ja siinä paikkoja 20, mutta tosiaan haku on mennyt nyt umpeen 20. päivä ensimmäistä. Sitten mä nostan vielä esiin täältä tuon rakennus- ja yhdyskuntatekniikan erikseen, koska se on meidän nyt tämmöinen uusin tutkinto-ohjelma ja palannut Oulun tarjontaan 2019 kandivalinnalla, ja sitä ennen jo tehtiin maisterivalinta 2018, koulutuslupahan me saatiin 2017, ja silloin siirrettiin jo sisällä olevia, muissa tutkinto-ohjelmassa sisällä olevia opiskelijoita tälle puolelle. Ja täällä nyt tulee sellainen, että on se 50 paikkaa, niin miksi nostin tämän esille, on, että meillä on alkamassa 3. opintosuunta vuonna 2022 täällä rakennus- ja yhdyskuntatekniikan alla. Eli 2 aikaisemman lisäksi on tulossa tämmöinen rakennusterveyden opintosuunta, joka varmasti herättää kiinnostusta. Ja kun me saamme sen nyt ihan sisällöt viimeisteltyä, niin julkaistaan, mitä se sitten on. Ja tämä on tämmöinen rakennusterveyteen hyvään sisäilmaan liittyvä opintosuunta. Tähän suuntaudutaan sitten siellä maisterivaiheessa. Sitten viimeiseksi on jäänyt tänne nämä opiskelijarekrytoinnin haasteet. Käydään näitäkin vähän läpi, eli meillä on vieläkin tekniikan aloilla, tämmöisillä NS-perinteisemmillä tekniikan aloilla on haasteena, että opojen ja lukiolaisten puutteellinen tekniikan alojen tuntemus, että ei oikein tunneta, täytyy paremmin päästä meidän esille siitä, mitä nämä perinteisemmät alat tarjoaa, hyvin monipuolisia työtehtäviä ja hyvä työllisyystilanne. Sitten me ollaan aina huolissaan pitkän matematiikan suorittajien määrästä, joka nyt on kyllä noussut, mutta tässä valintatapauudistuksessa viime vuonna aika monelle alalle, jossa varsinaisesti ei pitkää matematiikkaa tarvita, niin tuli myös pitkä matematiikka tärkeäksi tässä opiskelijavalinnassa, ja se aiheuttaa meille nyt sitten haasteita.